illan kutsuvieraamme. 19 kautta Jypin paidassa ja seurahistorian ensimmäisiä jäädytettyjä numeroita numero 19, Petti Mikkilä. 20 kautta Jyp paidassa jäädytetty numero 10, Pertti Rastela. Jypin liigahistorian kaikkien aikojen maalintekijä jäädytetty numero 30, Risto Kurkinen. Jypin liigahistorian eniten voittanut maalivahti jäädytetty numero 1, Ari-Pekka Siekkinen. Jyp-legenda ja Hall of Fame-jäsen numero 4, Tuomas Piilman. Jyp-legenda ja JP:n pitkäaikainen ketjukaveri Ossi Louhivaara. Jypin toimitusjohtaja Risto Korpela sekä hallituksen jäsenet Heimo Viinanen ja Kullervo Harvia. Liigan kilpailutoimenjohtaja Arto I. Järvelä. Juha-Pekan veli Olli sekä sisko Maija. Juha-Pekka Hytösen isä Pekka ja äiti Elina. JP:n perhe, vaimo Riikka sekä lapset Liida, Selma, Taito ja Eino. Arvoisa juhlayleisö, toivottakaa kuuluvasti ja lämpimästi tervetulleeksi kaksinkertainen Suomen mestari, CHL-voittaja ja Jyp-legenda numero 15, Juha-Pekka Hytönen. Jyväskyläläisen juniorijääkiekkoilun kasvatin keskushyökkääjä Juha-Pekka Hytösen ammattilaisuran jääkiekkoilijana ulottuu 3 vuosikymmenelle kaudesta 2000-2001 alkaen. Hytönen on edustanut pelaajaurallaan Suomessa jääkiekon SM-liigassa vain ja ainoastaan punamustavalkoisissa väreissä kotiseuransa Jypin paidassa. JP kantoi rinnassaan kapteeni C-kirjainta yhteensä 9 kaudella ja oli kapteenina tuomassa Jypille 2 jääkiekon Suomen mestaruutta keväällä 2009 ja 2012. Kansainvälisissä arvokisoissa Juha-Pekka Hytönen on kantanut leijonapaitaa 4 miesten maailmanmestaruuskilpailuissa ja lisäksi hän on ollut mukana voittamassa alle 18-vuotiaiden MM-kultaa sekä alle 20-vuotiaiden MM-hopeaa. Tänään Jypillä on etuoikeus ja suuri kunnia kutsua Juha-Pekka Hytönen seuralegendojen joukkoon jäädyttämällä hänen pelinumeronsa 15 ikuisesti Hippoksen kunniapaikalle. Tilaisuuden avauspuheenvuoro tulee esittämään Jypin toimitusjohtaja Risto Korpela.
Arvoisa yleisö, kutsuvieraat ja erityisesti tämän tilaisuuden päätähti Juha-Pekka Hytönen. Tänään meillä on erityisen hieno hetki kirjoittaa yksi merkittävä sivu lisää Jypin pitkään ja vaiherikkaaseen historiaan. On aika kunnioittaa JP sinun menestyksekästä ja pitkää uraa Jypin pelaajana ja kapteenina. Meillä on ilo ja kunnia nimetä sinut siihen Jypin suurimpien sankareiden joukkoon, jotka ovat ansainneet tämän kunnianosoituksen. Aikansa legendojen joukkoon, johon kuuluvat Ari-Pekka Siekkinen, Pertti Rastela, Pentti Mikkilä, Risto Kurkinen ja Riikka Sallinen. Pelasit 15 täyttä kautta liigassa, joista peräti 9 kautena vieläpä joukkueen kapteenina. Kaikki 901 liigaottelua edustit Jyppiä. Saavutit Jypin kapteenina urasi aikana muun muassa 2 Suomen mestaruutta ja CHL-mestaruuden. Tehopisteitä liigassa sinulle kertyi kunnioitettavat 453, josta maaleja 192 ja syöttöpisteitä 261. Mielinpainuvana piirteenäsi pelaajana muistetaan sinun valtava taistelutahto ja periksi antamaton luonteesi. Olit henkeen ja vereen joukkuepelaaja, joka kunnioitti ja arvosti lajia ja eritoten pelikavereitasi. Sinun arvostuksesi joukkueen sisällä niin pelaajien, valmentajien kuin muun organisaation osalta oli olennainen syy siihen, että kannoit C-kirjainta rinnassasi suurimman osan urastasi Jypissä. Pelikavereiden muistoja ja ajatuksia kuullaan tässä tilaisuudessa myöhemmin, mutta muutaman noston haluan ottaa esiin sinua valmentaneiden mestarivalmentajien mietteistä. Jypin ensimmäiseen mestaruuteen valmentanut Risto Duffa kiteytti oman analyysinsä sinusta pelaajana ja kapteenina duffamaisella tyylillään yhteen sanaan: haasteellinen. Tuon haasteellisuuden Ripa totesi johtuneen siitä, että vaadit saada aina perustelut tehdyille päätöksille ja tekemiselle. Itse asiassa teit siis valmentajistakin parempia sinun omalla, parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen pyrkivällä tyylilläsi. Toisen Jypin mestaruuden päävalmentaja Jyrki Aho arvosti suuresti vastuuntuntoasi, välittävää ja ihmisläheistä otetta roolissasi. Jykä korosti myös vahvuuttasi kantaa kapteenin roolia kaikissa tilanteissa. Jyp voitti ensimmäisenä suomalaisena joukkueena CHL-mestaruuden sinun kipparoidessa ja Marko Virtasen valmentaessa joukkuetta. Veltsu totesi yksiselitteisesti, että olet ollut paras kapteeni hänen valmentajauransa aikana. Ymmärsit aina kokonaisuuden ja joukkueen etu oli sinulle aina kaikki kaikessa. JP, minulla on suuri ilo ja kunnia koko Jyp-organisaation puolesta kiittää sinua kaikesta siitä, mitä olet Jypissä tehnyt ja saavuttanut. Olemme äärimmäisen onnellisia, että kaltaisesi pelaaja ja kapteeni on kantanut koko pitkän uransa ylpeänä Jyp-paitaa ylläsi. Olkoon tämä hetki ja kunniaosoitus yhtenä merkkinä siitä arvostuksesta, jota me kaikki koemme sinua kohtaan. Arvoisa yleisö, Juha-Pekka Hytönen. Ja tämän tilaisuuden ja juhlallisuuksien lisäksi Jyp haluaa muistaa ja varsinkin muistuttaa sinua itseäsi upeasta urastasi. Pyytäisinkin Jypin hallituksen jäsenet Heimo Viinasen ja Kullervo Harvian luomuttavaan sinulle huomionosoituksemme. Onnea JP!
huhtikuuta 2009, jossa J.P. Hytönen tarjoili alivoimalla ottelun voittomaaliksi jääneen Ossi Louhivaaran 3-0 osuman. SM-liigan muistamisen toimittaa kilpailutoimenjohtaja Arto I. Järvelä. Myös illan vierailija Helsingin IFK haluaa kunnioittaa JP:n menestyksekästä uraa jääkiekkoilijana. JP kohtasi IFK:n liigauransa aikana 58 runkosarjaottelussa ja 7 pudotuspeliottelussa. Muistamisen IFK:n puolesta toimittavat joukkueen kapteeni Iiro Pakarinen sekä 2012 Jypissä Suomen mestaruuden voittanut nykyinen IFK-maalivahtivalmentaja Riku Helenius. JP:n toiminnasta silloin, niin se oli kaikkea mitä tehtiin, niin kaikki tilastoit, niin kaikissa oli joku, jos lauottiin pihalla kiekkoa, niin pidettiin torjuntaprosenttia ja laukaisuprosenttia. Tilastovihkoja oli niin kuin iso pino ja muistan semmoista, että mitä tehtiin Akkuankasta monesti niin, että otettiin joku sivu. Niin kun hän ei osannut lukea, niin hän rupesi tekemään niistä tilastoja niin, että kuinka monessa esiintyy tuo roope ja kuinka monessa mitäkin. JP:lle se oli niin kuin äärimmäisen tärkeää, että kaikesta jää niin kuin, kaikesta tulee tilastot ja kaikkea pystytään mittaamaan, että kuka on voittanut ja minkä takia on voitettu. Sillä oli aina niin kuin tavoite, että mitä on. Sivurajaa heittoja tuossa meidän pihalla. Että se heitteli sitä ja vihoviimein sai tuolta talon päästä sitten. Se oli se maksimi, mistä pääsit. Sitten alkoi jo metsä sieltä. Niin kauan se harjoitteli sitä, että sai sieltä sen korin. Se työmäärä jo pienenä, niin se oli tosi kova. Minkälainen JP oli liigapelaajana, niin mun mielestä JP oli silloin 12-vuotiaana ihan samanlainen. Sitten oli omasta mielestäni keksinyt hyvän harjoituksen ja JP tuli sitten jossain välissä sanomaan, että miksi me Mikko tätä tehdään, että eihän tää on hyvä reeni. Ja sitten mä, että ai mitä tarkoitat, sanoin, että kun ei me pelata tälleen. Sitten se otti multa tussin ja taulun ja piirsi ja sitten mä katsoin sitä taulua ja totesin, että asia selvä. Ja puhalsin porukan paikalle siihen, että no niin, nyt on hetket semmoinen juttu, että JP selittää tämän reenin uudestaan. JP sanoi mulle, että voisiko niin kuin maksaa siitä, kun hän tekee maalin. Että jotkut saa rahaa siitä, kun ne tekee maalin. En missään nimessä maksa. Sehän on sulle riemuasia, jos sä maaliin teet, niin kun niistä maksamaan mitään. Ja sitten bisnesmiehenä sanoi, että jos 5 penniä, että jos sen maksasit, niin että hän voisi kokea sen, että miltä se tuntuu, kun saa rahaa maalista. Kaikki on vaan mennyt sen liikkumisen riemuun ja jopa niin kuin äärirajoille menemisen kautta niin kuin JP:llä. Ja varmaan sitten sisarusten suhtautuminen on ollut, kyllähän Olli on tunnustanut, että JP on hänen idolinsa ollut. Mulla ei niin kuin ikinä ollut ajatustakaan siitä, että mä en voisi jossain asiassa luottaa JP:seen. Se on ollut kyllä niin kuin itselle semmoinen, niin kuin muutamia ihmisiä on elämässä, kehen voi luottaa. JP on kyllä niin kuin yksi niistä, kehen mä luotan ihan 100%. Tai me ollaan niin kuin aina samassa tiimissä, hän pitää aina minun puolta ja mä pidän aina JP:n puolta. Siihen on niin voinut kyllä aina luottaa ihan täysin. Seuraavan puheenvuoron tulevat pitämään Juha-Pekka Hytösen ystävät ja pitkäaikaiset pelikaverit vuosikymmenten takaa. JYP-hyökkääjät Tuomas Pilman ja Ossi Louhivaara. Olipas hieno video JP:stä. Arvoisa kiekkokansa, JYP-yhteisö, arvovieraat, Hytösen perhe ja itse juhlakalu JP.
Mahtavaa, että olette saapuneet sankoin joukoin tähän ainutlaatuiseen JP-juhlailtaan. Kuten Risto tuossa seuran puolesta puhui kunnioitettavasti JP:n urasta, niin on helppo yhtyä noihin sanoihin. Meillä Pile kanssa on suuri kunnia jakaa tämä hetki yhdessä joukkuetoverimme, pitkäaikaisen kapteenin sekä ennen kaikkea hyvän ystävämme JP:n kanssa, kun numero 15 pian nousee hallin kattoon arvoistensa joukkoon. Todella otettu olo, että pääsee muutaman sanan täällä sanomaan ja oikeastaan mahdoton tiivistää yli 30 vuoden ystävyys, pelitoveruus, hetket vaan tähän muutaman minuuttiin. Olen saanut pelata JP:n kanssa nuoresta pitäen enemmän ja vähemmän samassa joukkueessa. Ollaan perattu yrttärillä pipolätkää, kaukolopalloa, asuttiin siinä vierekkäin lapsena. Junnuissa tullut menestystä, P-nuorten SM-kultaa voitettu yhdessä. Ollaan 20-sissä ihan ei kirkkaampaa, mutta hopeaa yhdessä. Ja 2 Jypin mestaruudesta muistoon tuolla katossa, mitkä olemme saaneet yhdessä kokea. Muistan, kun olin jo itse lopettanut peliurani, olin Väksyssä katsomassa CHL-peliä, kun Jyppi voitti CHL-mestaruuden. Ja olin hirveän otettu, kun pelin jälkeen pyysit minut jäälle vielä kuvaan sinun kanssa ja pokaalin kanssa. Arvostin tätä kovasti ystävänä. JP on myös erittäin fiksu ihmisenä. Todella taitava matemaattisesti ja kiinnostunut nippelitiedoista. Hän laskee mielellään päässään erilaisia todennäköisyyksiä asioille. Älykkyys näkyy myös pelaamisessa. Se, miten hän luki peliä ja välillä saattoi katsomoon näyttää, että kiekko vain pomppi JP:lle. Mutta todellisuudessa oli tarkkoin harkittua laskettua analytiikkaa ja sattui olemaan oikeassa paikassa lähes aina. Ja ystäväni on seurustellut vaimonsa Riikan kanssa nuoresta pitäen ja sattuipa sopivasti Riikalla oli ikäiseni sisko, jolle JP minut ystävällisesti esitteli ja olemme nyt olleet onnellisesti 20 vuotta naimisissa. JP on hyvä ystävä, pelikaveri, johtaja, joka tuo hyvää ympärilleen. Olemme saaneet jakaa elämän merkittävimmät hetket yhdessä niin kaukalossa kuin elämässäkin. Kiitos JP. Kiitos. Olemme tunteneet JP:n kanssa vuodesta 2004 lähtien muutettuani pelaamaan Jyväskylään. Tämän jälkeen on tapahtunut näissä 22 vuoden aikana paljon niin jäällä kuin jään ulkopuolellakin. On ollut muun muassa polttareita, häitä, varpajaisia. Olen saanut pelata JP:n kanssa 15 kauden ajan samassa joukkueessa. 13 täällä Jyväskylässä ja 2 Sveitsin Losannessa. Näiden aikana ollaan pelattu useat 100 ottelut samassa kentässä. Ollaan treenattu, ollaan palveerattu aika paljon. On ollut hienoja hetkiä, mutta on ollut myös totta kai karvaita pettymyksiäkin. Ollaan tehty paljon aina joukkueen eteen töitä, niin hyökkäys- kuin puolustussuuntaakin. Tänään täällä HIFKissäkin pelaava Lehterä joskus sanokin, että Jämsän liikenneympyrässä vielä kattoi bussin perästä, että roikkuuko se JP vieläkin sieltä bussin takana. Ollaan saatu olla osa hienoja joukkueita ja tarinoita. Ollaan yhdessä oltu voittamassa näitä 2 Suomen mestaruutta sekä yhtä CHL-mestaruutta. Lisäksi olemme olleet voittamassa myös 2 pronssia. Seuraavana
listassa näitä meidän mestaruuksien jälkeen tuleekin varmaan Sveitsin mölkynheiton mestaruuskisoissa, jossa tiputtiin kylläkin jo puolivälierissä pois. Kuten olen aikaisemminkin monesti sanonut ja tulen aina sanomaan, on helppo todeta, että JP on ollut oman urani yksittäinen tärkeä pelaaja. Kiitos JP. Hienoja kokemuksia. Kysyimme myös, ettei ihan tässä kahdestaan höpistä, niin joiltakin aiemmilta joukkuekavereilta, mitä heille tulee mieleen JP:stä? Joo, tällaisia ollaan saatu sieltä vastauksiksi. Analyyttinen tuli parista kierikohteesta ja yksi entinen valmentaja lisäsi tähän vielä, että joskus ärsyttävyyteen asti. Sitten sieltä tuli muita hyviä, tuli sitkeä, terävä, oivaltava, juonikas, taistelija, kilpailullinen, sensei, voitontahtoinen, vastuunkantaja, hyvän tahtoinen, reilu, luotettava ja mikä näihin kaikkiin, niin esimerkillinen esikuva. Miten sä, Ville, kuvailisit JP:n niin kapteenina näillä? On helppo tiivistää, loistava kapteeni. Ja JP oli esimerkillinen aina jäällä, antoi aina kaikkensa, niin silloin oli aika helppo vaatia muilta sitä samaa. Ja ei ollut niinkään äänekäs kapteeni kopissa, vaan johti enemmän nimenomaan jäällä esimerkillä ja sitten enemmän kävi pienempiä keskusteluja pelaajien kanssa eri ryhmissä ja sillä tavalla hioi porukkaa yhteen. Tuleeko sulla mitään muuta mieleen persoonan kapteenuuteen liittyen? Kappasko kysyit? Joo, kyllä mä samastun näihin kaikkiin, mitä tässä on kuultu aikaisemminkin, mutta JP:hän on tosi hyvä sydäminen. Se tuli tuolta, kun kyseltiin entisiltä joukkuekavereiltakin, niin tuli kans sieltä, että hyvä sydäminen ihminen, että puhuu aina kaikista muista ympärillä arvostavaan sävyyn ja ottaa kaikki aina ympärillä niin kuin hyvin huomioon. Kapteenina myös otti aina nuoret pelaajat avosylin vastaan ja olikin koko joukkueen kapteeni. Piti kaikista huolta aina perheitä myöten ja pyrki rakentavasti kertomaan, jos jotain palautetta oli sanottavaa. Ja siitä puheen ollen, niin varmaan tästä puheestakin tulee rakentava palaute jälkeenpäin, mutta pidemmittä puhetta, onnea JP. Onnea JP. ...2000-luvun meidän ajan joukkueen, niin se Mr. Jyppihän se on ehdottomasti ollut. Että 2 Suomen-mestaruutta ja herra on ollut molempiin nostamassa kannu ylössä, niin sitä suuremmalla syyllä paita kuuluu katsoa kyllä. Täysin ansaittu, eli kyllähän siinä meillä on semmoinen tämän kylän seura-ikoni. Menestyksellisessä joukkueessa ollut täällä johtamassa, niin todellakin ansaittu kunnia ja varmasti arvostaa todella kovasti itsekin tätä. No vähän menee kylmiä väreitä, että on hieno kunnia kyllä. Vanhan liiton kapteeni, joka ei todellakaan mieti sitä, että mitä minä saan tästä, vaan että mitä me yhdessä saadaan. Ja se on kova juttu. Se kunnioitus sitä kohtaa oli ihan älytön ihan jokaiset pelaajat. Ja sitten kun kentälle mentiin ja sitten kun siellä teki kyllä ihan kaikkea sen eteen, että joukkue pärjää ja että JP on oman ammattilaisurani niin tärkein yksittäinen pelaaja. Loistava niin kuin kapteeni ja Duffa kun tuli valmentajaksi, niin oli se viesti kapulla sitten joukkueen seurajohdon välillä. Juha-Pekka, sä olit vähän hankala pelaaja valmentajan kannalta, kun niin sulle piti perustella aina asiat.
paljon helpompia valmennettavia semmoista, jotka tekee sen mitä pyydetään ja joskus jopa käsketään, mutta sulle joutui perustelemaan, että kiitos niistä hetkistä. Siinä kehittyi väkisin itsekin. Kaiken kaikkiaan JP on niin kuin erittäin tykätty persona joukkueessa ja ennen kaikkea, jos mä mietin niin kuin valmentajana, niin hän on nimenomaan voittava pelaaja, joka ymmärtää kokonaisuuden. Se voiton tahto plus sitten toi epäitsekkyys. No monestihan sen yhdistää, niin kuin, jos mietitään vaikka Michael Jordania tai McKinnonia. Jos pitää puhuttaa, että se vahtii mitä muut syö. Kuinka veemäisiä ne on ollut joukkuekaverina. Ei JP. Hän on aina ystävällinen ja haluaa, että kaikilla on kaikki hyvin. Mutta sitten sieltä kumpuu se hirveä voiton tahto. En taida tietää ketään muuta ihmistä, missä nämä kaksi tämmöistä yhdistyy. Nämä on aika harvinaislaatuinen kaveri meillä tässä on. On niin kuin hyvän tahtoisesti voiton tahtoinen, että en muista, että se olisi kenestäkään puhun koskaan niin kuin mitään esimerkiksi pahaa. Enemmän keksii itse keinot, että se voittaa kuin sen, että millä se toinen näyttää huonolta. Että se vaan niin kuin... Semmoinen käsittämätön kyky JP:llä on niinku venyä juuri riittävään suoritukseen niin, että hän pystyy voittamaan. Vaikka olisi huonompi kaikilla mittareilla, niin aina hän pystyy voittamaan, niin se on jotenkin niinku erittäin ärsyttävä, mutta myöskin niinku kunnioitettava kyky. Ja varmasti se on kantanut pitkälle siitä, että mistä se voittaminen koostuu ja mitä tarvii se voittamisen eteen tehdä, niin se on niinku ollut mun mielestä poikkeuksellinen kyky JP:llä. Arvoisa juhlayleisö, Jypillä on ilo ja kunnia kutsua seuraavana puheenvuoroon numero 15, Juha-Pekka Hytönen. Hyvää iltaa kaikille mun puolesta ja iso kiitos Risto, Ossi, Tuomas kauniista sanoista. Iso kiitos myös järjestäjille. Tämä on upea tilaisuus, todella näyttävä ja hienot videot. Olette tehnyt ison työn tän eteen. Kiitos teille. Perhe on kuitenkin se, mikä tulee ensimmäisenä ja se tärkeä juttu. Ja valtaosa mun lapsuuden muistoista liittyy urheiluun. Ne on hyviä onnellisia muistoja. Mä sain liikkua niissä, pelata monia eri pelejä. Mun vanhemmat on mahdollistaneet tämän kaiken kuskaamalla, valmentamalla, talkoilemalla sekä ennen kaikkea rohkaisemalla, kannustamalla ja tukemalla. Mä en ollut vielä koulussa, niin mun äiti laittoi mulle värikkään pipon päähän, kun ei pystynyt tulemaan kentälle sisarusten takia. Ja katsoi, että niin kauan kun se pipo heiluu siellä, niin antaa pojan pelata ulkona. Siinä mahdollistettiin sen pienen pojan liikkuminen. Mun isä kysyi monesti pelin jälkeen, miten pelit meni, ja mä aloin kertomaan sitten omalta osaltani pelistä, ja mä muistan, hän kysyi sitten monta kertaa, että miten muut sun ympärillä pelas. Et hyvät pelaajat saa näyttämään muut ympärillään hyvälle. Ja se oli oikeastaan semmoinen juttu, mitä mä yritin joskus onnistuneemmin ja ei aina niin hyvin, mutta se oli semmoinen, mikä kulki mun mukana ja mitä mä yritin toteuttaa parhaani mukaan. Kiitos äiti ja isä. Mä laitoin mun 3,5 vuotta nuoremmat sisarukset maaliin ennen kuin ne oppii edes kävelemään, että pääsee itse pelaamaan ja saa sinne vähän vastusta. Ja sen jälkeenkin he on ollut monissa leikeissä ja peleissä mukana ja joskus varmasti kysymättä ja tahtomattaankin, mutta heidän kanssaan on myös paljon hienoja muistoja siitä, että on kaiken näköistä touhuttu ja
niin kuin Olli tuossa videolla hienosti sanoo, niin semmoinen ehdoton luottamus heihin on myös mulla. Kiitos Olli ja Maija. Liida, Selma, Taito ja Eino. Myös te olette joutunut joustamaan todella paljon. Synttärit ja kaikki muut menot on aina mietitty mun mukaan. Te teitte musta kaiken muun lisäksi myös paremman pelaajan. Mulla oli kaiken sen intohimon urheilua kohtaan ja sen joukkueen lisäksi myös perhe, kenen puolesta pelata. Ja siitä kaikesta ajasta tuli arvokkaampaa ja kaikki asiat halusi tehdä entistä paremmin, kun oli töissä, treenata ja pelata. Ja kuitenkin riippumatta siitä tuloksesta tai miten se meni, niin vastaanotto kotona oli aina yhtä lämmin ja rakas. Kiitos teille. Ja niin kuin Pile tuossa sanoi, niin Riikka, ollaan oltu pitkään yhdessä. Mulle tää on aina ollut tietynlainen perheyritys. Sä oot mahdollistanut mun pelaamisen niinkin pitkään ja tolla tasolla, millä mä pystyin pelaamaan. Mä oon saanut toteuttaa täysin ehdoitta sitä mun omaa intohimoani jääkiekkoilijana. Ja sä oot aina tukenut ja pitänyt huolta perheestä. Oot luottanut aina mun päätöksiin, vaikka urheilijana ne on välillä aika itsekkäitäkin. Treenaamisen, levon, ravinnon ja aikataulujen suhteen. Oot joustanut ja luopunut monista sulle tärkeistä asioista. Kiitos. Tämä on mulle suurin huomion osoitus, jonka pelaaja voi saada. Mä olin täällä pienenä poikana tuossa Plexin takana 92 finaaleissa ja katsoin, kuinka täällä vierasjoukkue juhli mestaruutta. En olisi pystynyt edes unelmoimaan silloin, että mä voin joskus pelata siitä mestaruudesta ja saavuttaa sen, saati sitten tämmöisestä tilaisuudesta. Tämä on täydellinen päätös mun tarinalle jääkiekkoilijana ja yksi mahtava muisto lisää, joita tämä hieno laji ja seura on mulle antanut. Mä oon saanut olla lukuisten hienojen persoonien kanssa samassa joukkuessa. Suurin osa muistoista on teidän kasvoja. Valmentajat, huoltajat, hierojat, fysiot, joukkueenjohtajat ja kaikki, joista monista on tullut sitten hyviä ystäviä. Nimiä mä en ala luettelemaan, kun teitä on niin hirveän paljon. Mä oon oppinut teiltä ja kasvanut ihmisenä teidän kanssa. Ja se mun isän ohje, minkä hän sanoi silloin, kun mä olin pieni, että yritä saada muut näyttää hyville. Ja nyt kun mä mietin tätä puhetta ja kaikkea taaksepäin, niin iso kiitos siitä teille, että te olette saattanut itse näyttää muut paljon paremmalle, kuin sitten oikeasti on ollutkaan. Ja se on kääntynytkin toisinpäin. Ja teidän kautta mä oon saanut sitten tietynlaisen bonusperheen, tai jääkiekkoperheen ja kaikki hienot ihmiset ja ystävät tämän lajin ympärillä. Kiitos teille kaikille.
sitten vielä ennen viimeisiä kiitoksia. Tervetuloa IFK Jyväskylään. Teitä vastaan on ollut hienoja ja tunteikkaita peliä vuosien varrella. Ja niin kuin noista videoistakin tuli esiin, niin peli on ollut aina mulle tärkeää. Silloin kun aletaan pelaa, niin pelataan voitosta. Ja sillä voitolla ei leikitä. Ja teillä alkaa kohta tämän illan vaikea osuus. Varsinkin tämmöisten seremonioiden jälkeen se ei ole aina helppoa. Mutta molemmille joukkueille tsemppiä ja onnea peliin. Ja viimeisenä vielä kiitos teille kaikille, jotka olette täällä. Ja kaikille, jotka olette siellä ruutujen äärellä. Kaikille, joille jääkiekko ja erityisesti JYP on tärkeitä. Tästä tilaisuudesta jäisi todella paljon pois ilman teitä. Oisko se pieni poika 90-luvun alulla tossa rakastunut tähän peliin ilman sitä tunnelmaa, sitä yhteisöllisyyttä täällä? Tuskin. Voitoista ja mestaruuksista teki erityisiä, kun näki, kuinka monia ihmisiä ne kosketti. Te ja me kaikki yhdessä ollaan JYP. Kiitos JYP. Arvoisa jääkiekon ystävät, hyvä Hippoksen yleisö ja JYP-perhe paikan päällä sekä kotikatsomoissa. On tullut aika jäädyttää JYP-legenda Juha-Pekka Hytösen peliurallaan kantama numero 15 Hippoksen suurten jääkiekkoilijoiden rinnalle JYPin seurahistorian 6. jäädytetyksi pelinumeroksi. Esiripun tulevat avaamaan JYPin nykyinen kapteeni Jere Lassila ja varakapteeni Sami Vatanen.
Hyvä juhlayleisö, Jypi junioreista kapteeniksi ja 2-kertaiseksi Suomen mestariksi 15 kautta ja yli 900 ottelua Jyp-paidassa. Juha-Pekka Hytönen, numero 15, ikuisesti keskisuomalaisen jääkiekon kunniapaikalla. Kansallisteoksen keväällä 2012 Hippoksen mestaruusjuhlissa. Hyvä yleisö, toivottakaa tervetulleeksi viihteen monitaitaja Sakari Kuosmanen. Suomi katsoo sinun päiväs koittaa. Yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja mun kiuru kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivaan kansi sois. Yön vallat aamun valkeus jo voittaa. Sun päiväs koittaa. Oi synnyin maa. Oi nouse Suomi, nosta korkealle. Pääse peleimä suurten muistojen. Oi nouse Suomi, näytit maailmalle. Sä että karkoitit orjuuden. Ja ette taipunut sä sorron alle. On aamus alkanut, oi synnyin maa. Sakari Kuosmanen. Numero 15, ikuistettu pysyvästi Jypin suurimpien legendojen joukkoon. Arvoisa yleisö, vielä kerran kiitos upeista yhteisöistä.